Karvike. Radalta 5, 19, Pasi Välimäki. Kauhajoen UA seuran auton asettajan ammatiltaan. Pasi harrastanut jokista 28 vuotta. Anteeksi, 14 vuotta ja ikää 28, mutta saattaa olla, että penkallakin istunut tuon ajan laihjalla nykyään arustelee. Kaivinkonetyöt Välimäki, Arkki Plussa, Luottohuollon koneurakointi Jouni Hirvimäki, Automaalla Sami Saari, Matalamäki Reisi, Mira Pääruva ja Jaakko 2V, Jani, Reijo, Paula, Kati ja Janne. Ja nousi ja